sanoit haavoittuneesi sodassa. Mitä tapahtui? No minä haavoituin silloin huhtikuun 4.4.44, kello 4.44 iltapäivällä. Semmoinen oli tilanne. Minä olin silloin siellä Lempäalossa, eikä silloin ollut vielä alkanut se venäläisten hyökkäys. Se oli niin tavallaan semmoinen rauhallinen tilanne ja tuli vaan silloin tällöin keskityksiä sitten puolin ja toisin, että tuli yhtäkkiä sitten granaattikeskitys siinä se oli iltapäivällä 4.44 suurin piirtein, kun tuli sitten granaattikeskitys, me oltiin soppajonossa juuri, kun tuli siis soppakuski Korsun eteen ja meidän piti sitten hakea pakkiimme syötävää, niin siinä rupesikin tulemaan granaatteja ja varsinaisesti se haavoittuminen tapahtui niin, että se hevonen sai granaatista siinä meidän Korsun edessä ja siltä meni jalka poikki ja se hevonen rupesi pitää hirvittävää meteliä siinä, se katkoi kaikki aisansa ja hyppi siinä Korsualueella ja minut sitten määrättiin oli se meidän joukkueen johtaja Vänrikki, niin hänellä oli lähetti, jolla oli konepistooli, niin hän käski sen lähetin ja minun sitten mennä sitä hevosta tappamaan. Toiset oli Korsussa piilossa, kun tuli granaatteja ja me menimme sitten, se hevonen kerkisi mennä jo johonkin 100 metrin päähän ja piti kauheata meteliä siellä Korsujen edustalla. Niin me olimme sitten jo ihan sen hevosen vieressä niin, että sen lähetin piti juuri ampua sitä konepistoilla, niin silloin tuli granaatti siihen meidän ja hevosen väliin niin, että se hevonen kuoli siitä granaatista ja minä sain sitten sirpaleita niin, että yksi meni sitten aika pahastikin tuosta reidestä läpi. Ja jouduin siitä sitten heti kenttäsairaalaan ja sitten sotasairaalaan Turkuun ja Poriin. Ja sitten se oli siis huhtikuun 4. päivä, niin sitten mä kerkisin olla sitten sairaalassa ja toipumislomalla niin, että kun kesäkuussa sitten alkoi venäläisten suurhyökkäys, niin sitten kaikki toipilaat sitten määrättiin lähtemään takaisin rintamajoukkoihin. Että silloin mä tulin takaisin sitten Kannakselle silloin kesäkuun puolivälissä, kun se venäläisten hyökkäys alkoi joskus 9. päivä kesäkuuta. Joo. Mikä on tärkein muistosi sodasta tai sellainen tapahtuma, joka on jäänyt niin kuin tosi hyvin sun mieleen? No kyllä niitä on monia tapahtumia jäänyt tosi hyvinkin, että vaikka tässä muisti alkaa käydä huonoksi, niin ei niitä sitten unohda. Minulla oikeastaan, kun mä olin siinä sissiosastossa, niin meillä oli niitä vaarallisia tehtäviä. Oli sen minä muistan kyllä ikäni, kun meitä oli noin 60 miestä tosiaan. Minä olin jonkun ryhmän johtajanakin, mutta ei me juuri ryhmittäin toimittu, vaan koko osastolla. Tai sitten otettiin aina vapaaehtoisia semmoisiin pienempiin tehtäviin. Ja tässäkin pyydettiin sitten kerran vapaaehtoisia ja 6 miestä ja minä siihen ilmoittauduin ja sitten meidät vietiin sitten kokonaan eri paikkaa, että meille otettiin oma teltta ja mentiin sinne metsään sitten, siinä oli sen sissiosaston päällikkö, oli luutnantti Sara ja sitten oli ylikersantti, joka oli sitten niin kuin varajohtaja ja se oli sitten lähdössä meidän mukaamme ja 6 miestä hän otti sitten siihen tehtävään ja siellä hän vasta selitti sitten mistä on kysymys ja tehtävä oli semmoinen, että Vuoksi oli sillä kohtaa, me olimme siis sitten Vuoksen takana siellä Vuokselassa, se on Vuoksella nimeltään semmoinen pitäjä, siinä on Kiviniemen silta ja
ja hotelli nykyäänkin. Siinä on hotelli sitten, jossa suomalaiset paljon asuvat. Se Kiviniemen silta oli räjäytetty silloin sitten, kun joukot olivat tulleet sieltä Vuoksen yli. Ja meidän rykmenttimme oli sitten siinä aika lähellä Kivinimeä siellä Vuokselassa ja siinä perustettiin se sissiosasto ja sitten me kuljimme niin kuin eri teitämme, ettei oltu siellä rykmentin muussa yhteydessä. Mutta tässä sitten me olimme siellä lähellä Vuoksen rantaa niin kuin eri porukkana vartiossa ja meidät otettiin sitten tosiaan siihen tehtäväselostukseen ja tehtävä oli semmoinen, että kun Vuokse oli sillä kohtaa semmoinen noin 2,5 kilometriä leveä, niin meidän piti mennä veneellä sinne toiselle rannalle nappaamaan sotavanki, venäläinen vanki, että saadaan sieltä selvää, mikä on tilanne siellä vastarannalla. Ja oli heinäkuun alku ja helle aika ja joki, se järvihän se sillä kohtaa on se Vuoksi, niin ihan tyyni. Ja meille sanottiin, että on 2 yötä aikaa, että jos ensimmäisenä yönä on liian hyvä sää, niin ei ole pakko lähteä, mutta toisena yönä on sitten pakko mennä. Ja niin me sitten jännättiin siinä 2 vuorokautta. Ensimmäinen yö oli ihan kirkas ja tyyni, eikä lähdetty. Ja sitten tuli toinen yö ja ihan samanlainen. Ihan tyyni järvi ja 2,5 kilometriä matkaa ja tiedettiin, että vihollinen on siellä toisessa rannassa kovine aseineen ja meitä oli sitten 7 miestä, se ylikersantti ja 6 vapaaehtoista. Ja piti 2 veneellä sitten mennä nappaamaan sieltä vanki. No se oli kyllä nyt sitten ihan niin kuin selvää, että mennään suoraan päätä, jos ei kuolemaan, niin sitten ainakin vankeuteen, että ei millään voi vihollinen olla niin huolimaton, että me pääsemme semmoisen matkan ja vielä otetaan sieltä vankia ja tullaan takaisin. No sitä minä en tiedä, mikä ylemmän johdon tosi tarkoitus oli, mutta niin me sitten lähdimme. Kukaan ei sitten jänistänyt, vapaaehtoisia oltiin ja hermoiltiin se 2 päivää, oli vaikea nukkuakin, kyllä se oli niin vaikea tehtävä. Mutta kaikki jätettiin sitten pois, esimerkiksi alusvaatteet sun muut, mutta sotilaspuku täytyy olla päällä, siis asetakki ja housut ja tuntolevy kaulassa, koska jos menee alasti tai siviilivaatteessa, niin sitten vihollinen kohtelee vakoojana, jolla ei ole minkäännäköistä armoa, että vakoja ammutaan kuin koira, ei sillä ole, se ei kuulu mihinkään sääntöihin, mutta me olimme sotilaita, joita ainakin olisi pitänyt sitten kohdella niiden sääntöjen mukaan, mitä sodista oli silloin jo jonkinlaisia sääntöjä olemassa, Geneven sopimus. Eihän niitä sitten kumminkaan noudatettu niin tarkkaan sota-aikana, mutta kyllä niistä jotain pidettiin kumminkin voimassa. No me menimme sitten tosiaan, minä olin sitten, niin siinä toisessa veneessä oli 2 airut, ylikersantti oli siinä sitten, että siinä oli niin kuin 4 miestä ja toiseen veneeseen meitä oli vain 3 miestä ja siinä oli vain yhden airun paikat. Ja ne toiset kaverit, kun meitä oli 3, niin ne kumpikin sanoi, että ei he ole koskaan soutanut. Ja minä kyllä myönnän, että minä olen pikkupojasta lähtien paljon soutanut, että kyllä minä sen soutamisen osasin. Ja minä jouduin ilman muuta sitten soutumieheksi. No minä sitten sousin sen edestakaisen matkan, siitä tuli onneksi edestakainen. Mutta kun mentiin sinne vihollisen rantaan, niin kyllähän me mentiin sitten noin 50 metrin päähän. Se loppumatka vähän noin vinottain, ettei ne niin heti nähnyt, mikä siellä on tulossa. Siis me lähdimme liikkeelle yöllä 2 aikaan. Ne on aina tämmöiset yötunnit, joiden aikana tehdään ne kenkuimmat hommat, pahimmat yllätykset. Niin nukkumassa ne tietysti pääasiassa oli, mutta kyllä me näimme siellä sitten nuotioita ja eläviä miehiäkin, että meille kyllä heti sitten selvisi siellä rannassa, ettei me millään voida sinne maihin laskea, että siellä on vartiot valmiina ja miehiä vaikka kuinka paljon, mutta
sitten oli se ongelma, että miten me päästään siitä pois, mutta sitten me teimme niin, että se ylikersantin vene sitten kulki edellä ja me perässä ja hän sitten lähti menemään niin kuin rannan suuntaisesti ensin. Oltiin noin 50 metrin päässä rannasta, että aika hyvällä ampumaetäisyydellä. Ja sitten hän yritti sitten niin kuin vähitellen siirtyä menemään ulospäin, mutta jossain pisteessä sitten ne venäläiset päättivät, ettei noita nyt sitten pois päästä ja alkoi ampuminen. Ja sitä alkoi sitten tulla yhä tiheämpää ja sitten tuli semmoinen merkillinen tilanne, joka meidät pelasti. Siis siihen tuli sitten jo sitten jonkun ajan päästä konekiväärit ja jopa piiskatykkikin mukaan siihen ampumiseen, mutta yhtäkkiä alkoi rankka sade, että tuli semmoinen ukkospilvi päälle ja vettä tuli kuin kaatamalla, että me olimme sitten semmoisen, no se toinen vene oli pikkusen edellä, että meidän vene oli sitten ehkä 100 metriä rannasta tai niillä vaiheilla, niin alkoi se sade, että sitten kun tuli sitä vettä niin paljon, ettei meitä enää näkynyt, niin minäkin sitten osasin vähän mutkitella ja tunsimme, että kuinka kuulaa lensi se yli se vesi vielä niin kuin nostaa sitä luotia ylöspäin, että ne ampuivat yleensä yli sitten. Ampuivat ensin käsiaseella ja sitten tuli jo konekivääri ja piiskatykkikin siihen, että äänestä kuuli, mutta en minä paljon ehtinyt. Minä sousin kyllä sitten niin, että varmaan se oli minun elämäni ennätys, kun vetelin sitten. Ja niin me päästiin sen rankkasateen ansiosta niin hengissä pois sieltä. Mutta muuten se olisi ollut ilmeisesti kuolemaksi, ettei siinä vaiheessa enää voitu vangiksi ottaa, kun me lähdettiin pakenemaan ja jouduttiin siihen ammuntaan. No tämä kyllä pysyy mielessä väkisinkin, että niitä ei oikein yksityiskohtiakaan unohdu siitä. Se oli kyllä niin kriitillinen juttu, kun sitä joutui etukäteen niin paljon jo jännittämään, kun odotettiin sitä sopivaa lähtöhetkeä.